Kryptomarkkinassa on nähty merkittävä viikko, koska Bitcoin teki uudet all-time high-huiput ja rikkoi jo 76 000 dollaria sekä Trump valittiin Yhdysvalloissa uudeksi presidentiksi. Tällä videolla katsotaan, mitä kryptomarkkinassa tällä hetkellä tapahtuu. Mun nimi on Tommi ja tällä kanavalla mä käyn läpi kryptomarkkinoita. Jos kryptot kiinnostaa sua, ota tää kanava tosta alta tilaukseen, paina sieltä kellonkuvaketta, niin saat tiedon aina kun mä julkaisen uuden videon. Ja alkuun disclaimeri, tiedossa ei ole sijoitusvinkkejä, vaan kaikki mitä täällä kerron on puhtaasti mun omia mielipiteitä tästä markkinasta. Niin kuin me nähdään täällä, Bitcoinihan tossa jo noin pari viikkoa sitten poistui tästä merkittävästä laskevasta kanavasta. Me nähtiin tuossa lokakuun lopulla tää komea retesti tänne, eli usein kun tämän tyyppistä kanavista poistutaan yläkautta, niin nähdään sitten retestiä, niin kuin me täältä nähdään jo parista selkeästä wikistä, että me yritettiin takaisin tänne, mutta täältä tuli selkeätä ostopainetta, mikä lupaili siinä, että mahdollisesti jatketaan ylöspäin. Niinhän siinä sitten kävi. Täällä tultiin jo hätyyttelemään lähelle 74 000 dollarin tasoa, ja nyt sitten samana tuossa Yhdysvaltojen vaalipäivänä me ollaan menossa tämmöiseen price discovery moodiin, eli lähdetään hakemaan niitä uusia huippuja, ja tästä eteenpäin meillä ei ole sellaisia selkeitä vastustasoja, mitä voitaisiin sanoa, että tietysti on tiettyjä psykologisia tasoja, niin kuin tiedetään, toi 100 000 dollaria on yksi semmoinen merkittävä psykologinen taso, ja tietyllä tapaa voidaan itse asiassa tarkastella myös näitä tasoja sillä tavalla, että jos otetaan toi Fibonacin työkalu täältä käyttöön, niin monta kertaa niissä nousuissa on semmoisia tiettyjä psykologisia tasoja, mitkä sattuu toimimaan jonkunlaisena vastus- tai tukitasona meillä. Ja ne, mitä itse on yleensä huomannut, niin toi 1272 on yksi semmoinen, tietysti sitten kultainen ratio 1618, ja sitten ihan nämä tasaluvutkin myös, ja välillä itse asiassa ne puolikkaat myös, mutta näitä on itse käyttänyt. Ja jos otetaan tässä nyt esimerkkinä, verrataan silleen, että katsotaan täältä nyt tästä edellisestä nousumarkkinasta, niin nyt jos me täältä otetaan silleen, että kelataan tänne pohjille, otetaan tuolta markkinapohja, itse asiassa tehdään just toistepäin tämä, eli tämä pitää tulla tonne pohjille, sitten kelataan tänne huipuille, säädetään vielä tossa, kun mulla on eri työkalu tässä käytössä, ja sitten mulla on templateina tänne tallennettu projektiot, niin osa mulla täällä näkyy, itse asiassa tässä on mitä on yhtä käyttänyt, mutta nyt jos täältä klikataan vielä toi 122 toi, samoin otetaan 168, niin katsotaan, että miten noi on toiminut tuossa edellisessä. Niin jos tästä lähdetään, tietysti tuo ykkösen taso toimi meillä silloin selkeästi. Sitten jos lähdetään ylöspäin, niin tässä pieni konsolidaatio itse asiassa tapahtui ennen 1272 tasoa. Sitten muutenhan tässä oikeastaan tällä matkalla, eli kun rikottiin täällä se edellinen all-time high-huippu täällä joulukuun alkupuolella 2020, niin meillä ei nyt sellaista selkeää pysähdystä ennen kuin itse asiassa just täällä kakkosen alueella, eli tuossa nähtiin selkeä, että kurssi pikkasen puski ylöspäin, mutta tämän alueella nähtiin se selkeä korjaus. Ja itse asiassa jos katsotaan markkinan huippua, niin se on hyvin tarkasti täällä, esimerkiksi tämäkin huippu kävi tässä niin kuin kolmosen pinnassa. Nyt jos tohon itse asiassa merkattaisiin 3272, niin nähdään, että se lopullinen huippu täälläkin oli 3272. Et näitä ei koskaan voi tietää, niin kuin nähdään, että ei kaikki tasot ei ole sellaisia, että mitkä nyt sitten toimissa monta kertaa on tiettyjä alueita, mutta voidaan tietyllä tapaa käyttää jotain oikeastaan yksi ainoita, mitä itse ainakin käytän siinä, että vähän niin kuin katsoo aina sellaisia tiettyjä tasoja, missä mahdollisesti voisi olla sitä vastusta sitten tulossa. Mutta eli tällä pohjalta, jos historia toistaisi täysin itteensä, niin siitähän se tarkoittaa sitä, että me nähtäisi pientä pyristelyä ennen, ja muuten markkina jatkaisi sitten tonne kakkoseen. En usko, että nyt tässä syklissä nyt ihan suorilta tonne 103 000 painettaisiin, se veikkaan, että vähän ennen tätä 100 tonnia jo saadaan jonkunlaista konsolidaatiota, mutta tietysti isossa kuvassa tässä on kuitenkin tärkeämpää se, että me ollaan kuitenkin niin kuin jatkamassa tuossa ylös ja katsotaan sitten vähän niin kuin muita merkkejä, että mitkä kertoo sitä, että missä kohtaa mahdollisesti se markkinan huippu on, koska
muussa tapauksessa tämä tulee ole ja kurssit aina tekee sitä tietynlaista seilaamista siinä välimallissa, mutta enemmän ne kiinnostaa, että pystyttäisiin tietyllä tapaa katsoa, että missä kohtaa mahdollisesti on sitten, että se markkina alkaa olla siellä omassa huipussaan. Sitten voitaisiin katsoa Bitcoin-dominansseja. Bitcoin-dominansseja on puskenut aika korkealle, rikottiin tuo 60 000 raja, ja on edelleen sitä mieltä, että odottelen täällä sitä, että mahdollisesti sitä trendin kääntymistä. Katsotaan vähän muista charteista kanssa sitä altcoinien osalta, että milloin se trendi kääntyisi, mutta toistaiseksi kuitenkin, niin kuin täällä päivätasolla nähdään, niin meillä on edelleen vahva nousutrendi menossa. Et yksi, mistä pystytään vähän katsoa indikaatioita, jos valitaan täältä viikkochartti, on tämmöinen kuin Others vs Bitcoin, eli Others tarkoittaa 10-15 isointa kryptoa ja niiden suhteessa Bitcoinin markkina-arvoon. Niin se, mitä me täällä nähdään, jos täältä alhaalta piidetään tämmöinen nouseva tukitaso, niin nähdään, että me ollaan nyt juuri sillä tukitasolla. Ja itse asiassa, jos me otettaisiin tämä vastaava swing, eli monesti itse treidauksessa käytän sitä, että mittaan tämän alimman swingin, ylimmän swingin, ja se mielenkiintoisin alue yleensä näissä korjauksissa, kun ollaan kuitenkin selkeämmässä nousuliikkeessä, niin on tämmöinen alue, missä ollaan 79% ja 88% korjausliikkeestä tästä välistä. Ja jos me tämä vastaava otettaisiin itse asiassa myös tänne, tämä taso, mistä ennen juuri se on lähtenyt, niin nähdään, että myös täällä itse asiassa se pohjataso löytyi tältä alueelta. Eli nyt jos katsotaan tätä viimeisintä myöskin, niin on hyvin todennäköistä, että se pohja voisi olla myös tämän osalta täällä. Itse asiassa jos katsotaan näitä paikkoja, että missä tämä paikka on täällä ollut, niin täällä käytännössä tämä pohja-alue oli 8 vuotta sitten niin joulukuussa, eli missä nähtiin, mistä se selkeämpi nousu lähti sitten, ja tämähän nousuhan tarkoittaa täällä, että altcoinit on sitten merkittävästi noususuhteessa Bitcoiniin, varsinkin noi isot altcoinit, ja tietysti isojen altcoinien jatkossa tulee sitten pienemmät altcoinit. Samoin täällä joulukuun loppupuolella 2020, eli 4 vuotta sitten osu, ja nyt taas 4 vuotta myöhemmin ollaan siinä tilanteessa, että ollaan vastaavan tyyppisessä paikassa, että toki historia toistaa itteensä, niin onko se, että me nähdään se pohja nyt sitten joulukuussa, ja se voi hyvin olla, että jos ajatellaan, että Bitcoin nyt jatkaisi sitten nousussa, niin monta kertaahan se on mennyt silleen, että siinä kohtaa, kun Bitcoin selkeämmin nousee, niin altcoinit saattaa osittain venata siinä sivussa, varsinkin jos Bitcoin tekee sitä massiivista nousuliikettä, ja se merkittävämpi alttien nousu tapahtuu sitten siinä kohtaa, kun se Bitcoin vähän rauhoittuu. Niinhän me nähdään tässäkin, että nyt vaikka tuossa markkinassa on nyt altcoinitkin viimeisten päivien aikana noussut, niin tietysti kokonaiskuvassa täällä on edelleen myös näissä isoissa altcoineissa, niin tämä trendi on ollut suhteessa Bitcoiniin edelleen alaspäin. Mutta aletaan olla sellaisilla mielenkiintoisilla paikoilla, että mistä sitä käännöstä voisi alkaa odottelemaan. Tässä jos katsotaan kokonaistilannetta viikkotasolla, Bitcoin täällä 5,8% viimeisen viikon aikana noussut, Ethereum 9,4%, Solana 10%, eli aika lailla täällä altcoinitkin kaikki on nousussa, poikkeuksiakin löytyy, Troni täällä ollut 5% laskussa, sitten jos muita katsotaan, Sui merkittävä 13,6% nousu, mutta muutamia löytyy täällä, mitkä on vielä ollut toiseen suuntaan, eli odotellut sivuun. Et tietysti AV on yksi tämmöisiä hienoja nousijoita täällä on ollut 23% nyt viimeisen viikon aikana. Eli komeita lukuja on siellä nähty. Ja muutenkin, jos katsotaan, mehän ollaan nyt menossa sitä kaikista mielenkiintoista vaihetta tähän nousumarkkinaan, eli edellisiin sykleihin, kun katsotaan tässä, että tämä niin kuin aikainen nousumarkkinavaihe alkaa olemaan nytten tässä lopussa, mikä on tietysti ollut paljon tämmöistä, että ollaan menty tietysti isossa kuvassa aika paljon ylös, ja onhan tuossa tietysti 6 all-time high-huiput, niin me ollaan sieltä pohjilta kuitenkin Bitcoinikin sieltä 16 000 paikkeilta, niin melkein se 5x ollaan tehty, mutta että se kaikista mielenkiintoisin vaihe, eli missä lähdetään siihen isompaan nousuun, ja nyt kun uusi all-time high-huippukin on tehty, niin tämä on ollut kaikista tietysti sitä mielenkiintoisinta aikaa tässä kryptomarkkinassa. No loppuu vielä altcoin season, ja tietysti monet altcoinin puolen sijoittajat varmasti
odottaa, ja monta kertaa se on sitten tietysti siinä kohtaa nähty, niin kuin tuossa puhuin, että kun Bitcoin ottaa vähän huilia siinä, nyt jos verrataan näihin Yhdysvaltain pressan vaaleihin siitä, ja täällä näkyy Bitcoin dominansen osalta itse asiassa sitä, että missä kohtaa me ollaan nähty se merkittävä altcoin season, ja altcoin seasonihan on tämä jakso, kun me nähdään merkittävä droppi nimenomaan täällä Bitcoin dominansessa, ja tästä jos katsotaan, että se merkittävin vaihe on yleensä alkanut, tässä voisi sanoa ehkä, että oli kuitenkin jokunen kuukausi ennen kuin se alkoi, samoin täällä, että Bitcoin dominanssi nousi vielä näiden pressanvaalien jälkeen, ennen kuin se merkittävä lasku alkoi, mutta taas ollaan semmoisessa tilanteessa, että tietysti aletaan olla aika lähellä taas sitä samaa vaihetta, että toki tuo trendi on edelleen ylöspäin, mutta että jos aletaan nähdä jonkunlaista konsolidaatiota, niin voi olla, että alkaa pikkuhiljaa lähenee se aika, kun sitten on aika altcoinin myös tuossa markkinassa raketoida. Mielenkiintoisia aikoja ehdottomasti eletään kryptomarkkinassa. Tällaisia ajatuksia tähän videoon. Jos tykkäsit videosta, paina sieltä alhaalta tykkäysnappulaa ja nähdään taas seuraavien videoiden parissa.